äkkiä ottanut innokkaasti nämä Äänekosken kaupungin sanomien poliittiset vaalikeskustelut. Tällä kertaa jopa niin innokkaasti, että puolueväkeä, eli sosiaalidemokraatteja, lappoi tänne studioomme ovista ja ikkunoista. Tällä kertaa olemme saaneet peräti 6 eduskuntavaaliehdokasta tänne haastatteluun. Ja lisäksi meillä on tuttu Tampereen studioyleisö. Tervetuloa! Ja tervetuloa myös siellä internetin syövereissä kaikki katsojat. Viime eduskuntavaaleissa demarit menettivät maakunnasta 3 paikasta 1. Kausi on pian istuttu 2 edustajan, Susanna Huovisen ja Tuula Peltosen voimin. Jokohan palataan 3 edustajaan. Valtiovarainministeri Antti Rinne, tervetuloa. Kiitoksia. Äänekoski on nyt kaikkien huulilla. Kuka on paras äänekoskelainen toverisi, tai onko sinulla kontaktia tänne Äänekoskelle? Mulla on itse asiassa suvun kautta kontakti, että mun isoisän veli on ollut täällä koulun rehtorina, ja Esa Rinne, joka on 3-loikkana tullut tunnetuksi, on ollut täältä, ja on mun serkkuja. Riitta Mäkinen, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Jyväskylän kaupunginhallituksen puheenjohtaja. Kävit viime kesänä Keitele-jatseella ja kuulin sellaisen huhun, että vaikutuit kovasti. Onko sinulla jotain muuta kuin kesäfestari, joka vetää tänne Äänekoskelle? No oikeastaan tämä kesäfestarikokemuskin oli ensimmäinen laatuaan. Ja se kyllä teki ihan oikeasti vaikutuksen, että miten paljon täällä väki liikkuu ja miten tämä ikään kuin heräsi henkiin koko kaupunki sitten sen myötä. Mulla ei asu varsinaisesti sukua täällä Äänekoskella, mutta tuttuja on ja täällä yleisössäkin on Viitulaisen Maija, lämmin hyvä ystävä paikalla. Ja ehkä se on tänä päivänä enemmän semmoista internetin ja viestintä niin kun välineiden kautta tapahtuvaa kommunikointia helpommin kuin sitten se, että ihan paikan päällä käy. Ja tervetuloa sähkömies Karstulasta, Juha Manni. Kiitos. Sä oot ammatin täältä Äänekoskelta. Entä muuta? Mitä Äänekoski sulle merkitsee? No tämä on hieno kysymys sillä mielessä, kun mulla on niin lämpöiset tunteet tätä paikkaa kohtaan, kun mähän melkein suurin piirtein en osannut edes lukea, kun mä lähdin tänne. Mä en käynyt kouluja, täällä mä opettelin ammatin, tein duunin paljon täällä näin. Ja sitten tämä paikkakunta on se, että mä ainoa paikka, missä mä oon asunut, on Äänekoski Karstulan lisäksi. Täällä tehtiin monenlaisia hölmöyksiä, mutta täällä opittiin myös niin kuin elämää ja se, että mitä tämä elämä niin kuin on, että ihmisten kanssa täällä on niin paljon tuttuja, läheisiä, ystäviä ja ne tukee mua onneksi vielä nykyelämässäkin, kun mä oon muuttunut mies siitä ajasta. Tuen, kiitos. Ja tervetuloa myöskin Jyväskylän liikenteenä pääluottamusmiehenä toimiva Jukka Hämälä. Kiitos, kiitos. Onko sinulla kytköksiä tänne Äänekoskelle? No, varmasti linja-autolla olet joskus ajanut. No kyllä joo, tulee joskus tänne ajeltua linja-autolla ja muutenkin sitten tietysti pääluottamusmiehenä, kun täällä on Jyväskylän liikenteen yksikkö, tuo entinen Tourusen linja, jonka sitten Jyväskylän liikenne Koivisto-autoyhtymä osti tässä muutama vuosi sitten ja sitä kautta meille tuli tänne toimipiste ja tietysti täällä asioita hoidan sitä kautta. Ja Raisa Kinnunen, agrologi Petäjävedeltä. Tärkein vaalitavoitteesi on maaseudun elinvoiman vahvistaminen. Oletko ennättänyt tutustumaan tämän tehdaskaupungin maaseutuun? No itse asiassa lapsuudessa enemmänkin. Mun kummeilla oli täällä maatila, että sieltä tuli sitten käytyä ahkerasti. Ja jonkin verran tätä maaseutua tulee moottoripyörällä seilattua ristinrasti. Ja täälläkin on ollut tosi hyviä kokoontumisajoja. Niin sitä kautta oikeastaan nykyään seuraan tätä maaseutua. Ja sitten meillä on viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä täällä Pullin Timo, paljasjalkainen äänekoskelainen, jonka Facebook-päivityksiä mä oon seurannut hyvin hengästyneenä. Kerrot, että pääsit käyttyössä CP-kelkolla, toimit pääluottamusmiehenä, istut YT-pöydissä, käyt sammuttamassa tulipaloa, seuraavassa hetkessä sä oot tuomaroimassa jääkiekkoottelua ja kotona sua odottaa 7 lasta ja vaimo ja sä ennätät aina vähän leipomaankin tiikrikakkua ja mokkaa. Ennätätkö sä nukkua ollenkaan, kun sun korvissa soi vaalikenttien kutsu?
No, kiitoksia. Joo, kyllä joo, se on ihan peruskauraa ollut pitemmän aikaa, mutta on kiire aikataulu. Ja nyt tämä eduskuntavaali ehdokkuushan helpotti, koska kalenteri tyhjenti muuten, mutta jätettiin tämä eduskuntahommat tähän tapetille. Tämä on haasteellista ja kivaa. Ja tosi hyvä porukka, mikä antaa voimaa jatkamaan. Niin kuin tuumattiin viime eilen, kierrettiin tuossa Jämsä-Keuruun Saarijärvi, niin tosi hieno yhteistyömaporukka ollut. Ja et ole ainut toimittaja, joka ihmettelee, miten mä kerkään joka paikkaan ja teen kaikki. Se, mitä mä päivitän, niin joku sanoo, että mä oon mukaan valehdellu, mutta se ei pidä paikkansa. Se on vaan, kun ei pysää ja antaa mennä. Ja kyllä nukun. Sitten kun mä nukun täällä, mä nukun. Siinä vähän enemmän joskus varastoon, mutta joskus mennään aika lyhkäisillä jounilla. Joskus saattaa mennä 40 tuntia, 1,5 tuntia unta ja taas mennään. Sitten voi otetaan joskus takaisin. Mutta mennäänpä sitten asiaan, eli näihin lähestymisvaaleihin. Antti, jos sallit, niin pysytään kuitenkin kohdallasi täällä Äänekosken korkealla. Mm. Täällä on hyvä pysyä nyt. Onko siellä momenteissa enää varaa tänne Äänekoskelle? Meillä on tosi korkea rakennetyöttömyys ja infrakin huutaisi pelimerkkejä, jos toi biotuotetehdas toteutuu. Uskallatko luvata meille mitään? No, tuossa äsken oltiin Demareiden tilaisuudessa, jossa Lauri Ihalainen kertoi, että nyt on työllisyysmäärärahoja pistetty 1,4 miljoonaa euroa lisää tänne. Lauri on paljon tehnyt tälle alueelle, tämän alueen eteen töitä, mutta se iso juttu on, teillä on nyt tämä investointihanke tuohon uuteen sellutehtaaseen ympärille biopolttoainetta tai bioaineiden tehtaalle. Ja sinne nyt laitettiin lisätalousarviossa, avattiin valtuutta 138 miljoonaa euroa toteuttamaan näitä infrahankkeita, jotka se tehtaan menestys edellyttää, ja 13 miljoonaa tänä vuonna tulee käyttöön. Sitten siellä on, mitä ei voi suoraan sanoa, että se on Äänekoskelle, mutta mä uskon, että Äänekoskelle tulee merkittävä osuus siitä 30 miljoonaa, mikä avattiin biopolttoaineen, bioteknologian kehittämiseen, niin sieltä on varmasti löytymässä tänne lisärahaa. Että aika paljon nyt on juuri näin tuleville vuosille ja tälle vuodelle satsattu, että täällä saataisiin kasvukäyntiä ihmisille töitä. Eikä mä usko, että se siihen jää, että kun on keksitty hyviä hankkeita, niin valtio on mielellään mukana. Laitaanpa keksimään. Riitta, sä oot, olen kuullut sellaisen hukuntaisen, että sä oot yksi puolueesi suosikeista tällä hetkellä ja kilpailu demareiden sisällä on kovaa. Mitkä on sun vahvuutesi? No kyllä mä uskon, että mun vahvuus on ennen kaikkea se, että mä teen hyvin pitkäjänteisesti ja sitkeästi töitä. Ja tietyllä lailla semmoinen periksi antamattomuus tärkeiden asioiden kanssa on tänä päivänä aivan välttämättömyys, että yleensäkään tulee niinku tuloksia aikaiseksi. Mutta kyllä mä uskoisin, että se mun tapa niinku toimia ja olla ihmisten kanssa ja semmoinen niinku avoimuus ja pyrkimys niinku yhteistyössä ja hyvässä hengessä niitä töitä tekemään, niin se on varmasti yksi semmoinen mun henkilökohtainen vahvuuteni, jota rohkenen myös itse pitää vahvuutena. No entäpä Juha, miten sinä haluat vaikuttaa näissä vaaleissa ja mikä erottaa sinut muista ehdokkaista? Se on se, että mä oon tosiaan niin kuin ihan suoraan täältä niin kuin aika kovaa elämän nähnyt ja tehnyt monenlaista huonoja asioita. Nyt mä haluan korjata ja tehdä kaikille mahdollisuuden siihen oikeanlaiseen elämään. Mä haluan kaikki pois sieltä perussuomalaisleiristä, sieltä missä ei kateta niitä lupauksia, vaan siellä vaan puhutaan. Mä oon tulossa ihan oikeasti hakemaan ne normaalit ihmiset, kansalaiset, ne jotka ei usko tähän politiikkaan eikä tekemiseen, niin mä tuun hakemaan ne ihmiset. Mulla istuu tässä niin hienoja ihmisiä, Antti Rinne on tehnyt mulle mun kampanjalle niin hienon flown tällä hetkellä. Riitta oli viime vaaleissa se ihminen, kuka auttoi mua, kun mä ensimmäistä kertaa elämässä jouduin niin pahan paikkaan, että mulle tuli itku vaalikampanjassa. Ja Riitta pelasti, mutta se otti käestä kiinni, että koita kestää. Mä yleensä on vahva, mutta se on pakko tässä sanoa, koska Riitta oli niin lähellä mua silloin. Ja tämä porukka on se, mistä me saadaan. Ja me haetaan nyt kansalaiset ja me tehdään kova duuni yhdessä. Kuulostaa hyvältä. Mutta entäpä Jukka? Mikä on näiden vaalien jälkeen tärkein ratkaistava asia ja minkälaisen asian itse laittaisit heti kuntoon? No kyllähän työllisyys ja sen niin kuin kuntoon saattaminen ja talouden kasvuun saattaminen niin on ehdottomasti niin kuin tärkein asia, mikä meidän pitää nyt saada toimimaan näiden vaalien jälkeen. Että hienoa työtä niin kuin Antin johdolla ollaan tehty tässä niin kuin tämän työllisyyden ja kasvun
aikaansaamiseksi ja tota, niin, niin, se, se on se, mihin meidän täytyy todellakin niin kuin paljon panostaa. Me ollaan isojen muutosten, rakenteellisten muutosten edessä ja tota, meillä häviää työpaikkoja digitalisaatiolle, automatisaatiolle, se on myöskin meidän vahvuus, mutta ennen kaikkea tietysti se, että meillä on globaalisti todella korkeasti koulutettu väki ja se, että joissain yhteiskunnissa ihmisiä syrjäytetään kokonaan koulutuksesta pois, meillä peruskoulutetaan kaikki ihmiset, meidän täytyy saada se potentiaali käyttöön, saada se huippuosaaminen käyttöön ja tehdä niitä tuotteita, mitä maailmalta arvotaan. Raisa. Onko hyvinvointivaltio pian kaukainen muisto, kun palveluita keskitetään kasvukeskuksiin? Siinä on oma vaarassa. Kyllä mun mielestä se meidän vahvuus on siinä, että meillä on koko Suomen osaaminen ja se innovaatiokenttä käytössä. Että ei mun mielestä meillä ole varaa hukata kenenkään suomalaisen osaamista. Ja taas toisaalta mun mielestä kaikilla suomalaisilla on oikeus työhön ja oikeus osallistua tämän yhteiskunnan rakentamiseen ja hyvinvoinnin edistämiseen. Kaikilla pitää olla siihen mahdollisuus ja oikeus. Timo, sä oot istunut YT-neuvottelupöydissä tässä viime aikoina, niin mitä AY-liikkeelle kuuluu? Tarvitaanko teitä vielä? No nythän niitä AY-liikkeelle vasta tarvitaankin, jos koskaan tarvitaan. Ja heillä oli just puhetta, että kolmikanta ehdottomasti tarvitaan olla mukana toiminnassa. Ja totta kai liittojen ja AY-rintamalla pientä päivitystä pitäisi laittaa tähän päivään, missä mennään. Ja tuota, nythän sieltä on tulossa tämä iso liittojen yhdistyminen, että sieltä voisi olla voimavaroa. Että kyllä me näetään semmoisessa murrosajassa siinäkin. Ja nyt jos koskaan, niin meillä on se aika vahvistaa rintamia AY-rintaman puolellakin, niin ehdottomasti tarvitaan. Sitten meillä on vuorossa yleisökysymys, jonka meille esittää itse asiassa aika täsmästi. Eli kysymys tulee suoraan valtiovarainministeri Antti Rinteelle ja sen meille esittää kaupunginvaltuutettu Jani Korhonen. No niin, arvon valtionvarainministeri. Tällä hetkellä koko Suomessa, niin kuin meillä Äänekoskellakin, kamppaillaan koulujen sisäilmaongelmien kanssa. Niin kuinka tärkeänä pidätte korjausrakentamiseen panostamista tulevassa hallitusohjelmassa? Hyvä kysymys, erittäin hyvä kysymys. Kiitos siitä. Meillä on, jos katsoo valtakunnan tasolla, niin päätä olla 4 miljardia tämä korjausvelka näissä pelkästään koulurakenteissa. Ja sen takia itse asiassa tuossa Stubin hallitusta aloitettaessa demareiden vaatimukset tuli tähän tämmöinen työnimellä Remontti Oy-valmistelu. Ja se on itse asiassa nyt tullaan esittelemään mulle ensi viikolla sen lopputulos. Ja mä uskon, että siitä löytyy semmoinen malli, jossa saadaan rahoitettua niin, ettei kuntien velka lisäänny liikaa. Saadaan rahoitettua tätä korjausrakentamista. Se nyt edellyttää talouspoliittisen ministerivaliokunnan ja valtioneuvoston hyväksynnän, että päästään siinä eteenpäin. Mutta mun mielestä ehdottomasti ensi vaalikaudelle on löydyttävä korjausvelan vähentämiseen varallisuutta. Se edellyttää sitä, että meidän täytyy miettiä budjetin kehykset ehkä tässä suhteessa pikkusen laveammiksi. Seuraavan hallituksen toimintamahdollisuuksia rajaa lähes olematon talouskasvu ja valtion velkaantuminen. Jos sosiaalidemokraateista tulisikin pääministeripuolue, niin kiristetäänkö silloin vyötä ja kuka ehkä joutuisi kärsimään? Voidaanko taloutta ylipäätään elvyttää tässä tilanteessa? Kuka haluaa vastata? Siis meidän on pakko jollain tavalla yhteiskunnan toimesta saada näitä investointeja käyntiin. Että malli varmaan tulee olemaan se, että pyritään saamaan yksityisiä yrityksiä niin valtiovetoisten investointien jatkajiksi. Ja kysymyshän tässä niin kuin tietysti on lähinnä siitä, että jos me joudutaan kasvua tekemään velalla, niin tehdäänkö me se taloudellisella velalla vai inhimillisellä velalla? Eli leikataanko menoja ja sitä kautta palveluja, ihmisten palveluja ja ihmisten työttömyys lisääntyy, syrjäytyvät ja se tulee maksamaan jatkossa yhä enemmän. Että onko viisasta sitten tässä vaiheessa ehkä miettiä sitten sitä taloudellista kivelkaa jollain tasolla?
Mä voisin sanoa sen verran, että sosiaalidemokraattien linja on se, että talouskasvulla ja työttömyyden vähentämisellä me pärjätään. Tulos leikkaaminen, verojen korottaminen ei ole se linja, mitä demarit ajaa, mutta me joudutaan, kun haetaan talouskasvua niillä eväillä, jotka meidän vaaliohjelmasta löytyy, me joudutaan sillä väliajalla, kunnes päästään 2-3% kasvuun tekemään rakenteellisia uudistuksia. Niitä täytyy joka tapauksessa tehdä, jotta yhteiskunnan toimintaedellytykset tulevaisuudessa säilyy. Me joudutaan myöskin sopeuttamaan, mutta SDP hakee semmoisia sopeuttamisen vaihtoehtoja, jotka eivät johda siihen, että tavallinen suomalainen pienituloiset, keskituloiset ihmiset kärsivät. SDP-verolinja on se, että otetaan vähän rikkaalta lisää verotusta ja pistetään pienien keskituloisten ihmisten ostovoimaa vahvemmaksi. Riitta. Joo, mä oikeastaan lisäsin tuohon vielä sen, että se on, siitä paljon puhutaan tänä päivänä siitä elinvoimasta ja kestävästä taloudellisesta kasvusta, mutta kyllä se on tässä ajassa ja tulevina vuosina niin ihan niitä keskeisiä kysymyksiä, koska se luo pohjan myös sille meidän hyvinvoinnin rakentamiselle ja turvaamiselle sitten myös muilta osin. Kyllä se niin vaan on, että ei se kasvukaan itsestään synny. Eli kyllä se vaatii ne omat panostuksensa. Se on varmaan yksi niitä meidän kärkiteemoja ja pyrkimyksiä sitten myös seuraavalla hallituskaudella. Joo, sen verran pitää tähän asiaan sanoa, että ehdottomasti niin enemmän sitä suoraa linjaa työtä, tasaisesti, tasaisella tulojaolla. Jokainen, joka tienaa yli 200 000, niin voi antaa muille sen, että meitä on useampi kymmenen, jotka tienaa muutaman 10 000. Siitä lähdetään. Jokaisella pitää olla sitä, että se raha ei saa keskittyä sinne yhteen paikkaan. Se on ehdoton sääntö, mikä nyt pitää tulla, että jokaisen pitää tajuta se, miten täällä maailmassa eletään, ettei mene niin, että toinen sanoo, että hän pärjää näin, kun hänellä on niin paljon rahaa. Jokaisen ihmisen pitää olla oikeus samanlaiseen elämään täällä yhteiskunnassa. No mä kyllä lähtisin sitä kasvua hakemaan osittain ihan lainarahalla. Investoisin tämmöisiin kestäviin esimerkiksi tiehankkeisiin. Et mun mielestä meidän kaikki toimialat tarvitsee ne hyvät tiet ja väylät ja nopeat tietoliikenneyhteydet. Se digitalisaatio on hirveän vahva ja siitä haetaan sitä kasvua, mutta ei se tule, jos ei se netti ole toimiva. Et esimerkiksi Äänekoskellahan on syksyn alkamassa se 3D-tulostuskoulutus ja mielenkiinnolla kyllä oota, että mitä se tuo tullessa ja minkälaiset tietoliikenneyhteydet siihen tarvitaan. Joo, kyllä olen itsekin lainarahan kannalla, koska nyt on monen vuoden päästä niin tunnelin päässyt paloa tuolla investointien suhteen, mitä on aikoinaan ollut vuositolokulla otettu vain rahaa ja rahaa, mutta ei ollut niin mitään tulevaisuuden vakavaa näkymystä. Nyt näyttää, että Suomeen tullaan pitkästä aikaa investoimaan paljon ja sieltä kautta se lähtisi tulemaan se työvoima nousu ja sitten toinen, että pelkällä leikkaamisessa me koko ajan leikataan ja leikataan, niin ei myös sillä pärjätä sitten, että pikkusen lainarahaa ja nyt on hyviä investointeja tulossa, niin myös saadaan pidettyä meidän ohjelmalla se Suomi vielä hyvinvointivaltiolla. Just näin. Moni asia varmaan potuttaa tällä hetkellä, eli nyt teillä on tilaisuus lähettää terveisiä istuvalle kansanedustajalle tai ministerille. Itselleni terveisiä. Voidaanko teille? Mä oon näitä terveisiä nyt lähetellyt tässä eri asioissa viime aikoina hallituskumppaneille. Mun mielestä, jos ajattelen kuin SDPn näkökulmasta, niin tärkeintä on nyt se, että ihmiset sen luottamuksen voi meihin palauttaa. Mä en puhu nyt hallituskumppaneille, mä puhun ihan äänekoskelaisille ja tämän alueen ihmisille ylipäätään, että SDP on tehnyt ison työn nyt tämän vaaliohjelman rakentamiseen. Meillä on 1300 ihmistä osallistunut sen tekemiseen. Siellä on tavallisten ihmisen näkökulmasta asioita yrittäjien, työttömien, palkansaajien ja ikäihmisten näkökulmasta asioita nostettu esille. Me ei luota liikaa, me luotaan se, mitä me pystytään toteuttamaan. Me ollaan niiden asioiden takana. Ja se, mitä mä haluaisin erityisesti sanoa, että tässä istuu nyt 5 hyvää keskisuomalaista ehdokasta. Meillä on täys lista hyviä ehdokkaita. Jokainen omalla tavalla vähän erilainen. Ja nyt on helppo löytää ehdokas SDP-listolta. Että meillä on itse asiassa kampanja nyt käynnissä siitä, että on helppo löytää ehdokas, koska meillä on hyviä ehdokkaita ja ne on helppo löytää, kun katsoo netistä vaikka. Jokainen kansanedustaja toivoisi, että käsissä olisi kristallipallo. Kappas! Tässähän se onkin. Laitetaan pallo kiertämään. Miten näette tästä pallosta Äänekosken tulevaisuuden seuraavalla eduskuntakaudella?
lyhyesti ja ytimekkäästi? Kehittyvänä ja hyvänä kuntana. Valovoimaisena ja vetovoimaisena kuntana. Täällä on uusi hieno biotuotetehdas, joka työllistää hirveästi ihmisiä. Äänekoski tulee tulevaisuudessa antamaan mahdollisuuden opiskelulle ja tulee olemaan työläisten kaupunki niin kuin aina, ennen kaikkea. Se on hieno nähdä se. Toivottavasti se toteutuu. Tuota, mä näen ihan selvästi, että Äänekoskella on tulevaisuudessa paljon onnellisia ihmisiä, jotka pitää huolen paitsi itsestään, niin myös lähimmäisistään. Mulle tämä näyttää selkeästi sen, että täällä pidetään huolta ikäihmisistä. Täällä on palvelut pelaa sillä tavalla, että jokainen äänekoskelainen kokee olonsa mukana kaikista tässä elämässä. Ja mä näen vielä sen, että se sellu, tai tämä biotuotetehdas, se alkaa kannattaa, se luo lisää investointeja tällä alueella. Kuulostaa todella hyviltä näkemyksiltä kaikki. Ja koska me ollaan Timo Pullin kotikentällä, niin annetaan nyt miehelle tilaisuus laittaa suuta makeaksi. Ole hyvä Timo, alahan vatkata. No niin, tässä on valmistumassa tiikerikakku parasta aikaa, mistä minut paljon tunnetaan. Nämmentylä ja Leivihunissa kouluttaa järjestään kakkuja ja nyt vaaliaikana vielä enemmän. Tässä vatkaan parasta aikaa. Täällä on voi ja sokeri laitettu ja munat on yksitellen rikottu sinne. Ja kohta täräytellään jauhat sinne ja pistetään uuniin ja niin sitten herkutellaan kaikkien puolelle. Ja moni on saanut nauttia minun tekemistäni tiikerikakusta ympäri Keski-Suomea ja eri työpaikoilla ja kaikissa. Ja kuten huomaatte työväisiä, kun ollaan, niin emme käytä sähkökoneita ollenkaan. Jos kiire kun on, niin silloin käytetään sähkökoneita, mutta nyt kun on aikaa, niin käytämme perinteisiä vispilöitä. Niin. Ja tässä kun vähän aikaa vatkattiin ja uuni siinä puurusta saasetti, niin kappas vaan, sieltähän tuli kuuluisa tiikerikakku. Ja nyt ei muuta kuin pistetään suut makiaksi. Ja tämä on tosiaan semmoinen laihutuskakku. Tätä voi kaikki syödä aina. Kiitoksia. Tämä pitäisi kyllä syödä, niin kuin näkee, että iso mies muutenkin.